Kiitos. Hei vaan ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Terveisiä Tampereelta. Tosiaan tämä esitys, minkä nyt pidän, niin tämä on aika pitkälti, nämä esimerkit on niin kuin tavallaan minun omiani sillä tavalla, että se on sitä työtä, mitä minä tällä hetkellä teen. Et paljon kaiken näköistä Tampereella kehitellään, mutta tässä on nyt tietysti vain pieni osuus niistä asioista. No, kulttuuri-ikäihmisten arjessa on otsikko ja niitä tekijöitä, mitkä täytyy muistaa ja mitkä siellä taustalla vaikuttaa, miksi se kulttuuri tänä päivänä on niin oleellinen osa sitä ikäihmisen elämää, on muun muassa se, että tavoitteena on lisätä iäkkään väestön kotona asumisen mahdollisuuksia, ja silloin tietysti kaikenlainen tämmöinen ennaltaehkäisevä työ, niin sen merkitys korostuu. Ja toisaalta sitten taas se, että nykyaikainen vanhustenhoitotyö korostaa nimenomaan asukkaiden ja henkilöstön välistä vuorovaikutusta ja sen kehittämistä, jossa asukkaiden voimavarat pääsee entistä paremmin näkymään siinä jokapäiväisessä elämässä. Sitten tämmöinen yhteistoiminnallisen kulttuurin luominen, joka mahdollistaa ideoiden ja hyvien käytäntöjen kehittämisen ja jakamisen. Ja tämä tavallaan tarkoittaa, tietysti me ollaan asukaslähtöisiä ja pyritään nimenomaan niitä asiakkaan toiveita ja mielihaluja kuuntelemaan, mutta tämä on kyllä ihan yhtä lailla kohdentuu meihin hoitohenkilökuntaan, että tavallaan tässä opetellaan semmoista rinnakkaineloa niin, että me ammattilaiset ollaan tietenkin niitä hoitotyön ammattilaisia, mutta sitten kuitenkin yhdessä näissä nämä hetket ja tämmöiset vuorovaikutustilanteet, niin niissä me ehkä enemmän ollaan kuitenkin sitten ihminen ihmiselle. Ja siinä kohtaamisen hetkellä tavallaan se titteli tai tutkinto häipyy ja ollaan semmoisessa tasavertaisessa tilassa. Tämmöisiä mahdollisimman terveen toimintakykyisen ikääntymisen turvaavia toimia me pyritään edistämään. Ja tietysti kaikkinensa tämmöinen korkealaatuinen palvelukokemus on se, mitä tavoitellaan. Ja tänä päivänä me ajatellaan juuri niin, että hyvä elämänlaatu ei ole pelkästään terveyden tai hyvinvoinnin edistämistä, vaan se on hyvän elämän edistämistä. Ja tässä tietysti nyt etupäässä puhun ikäihmisistä, mutta tämähän tietysti kohdentuu meihin kaikkiin. Iäkäs ihminen on omien voimavarojensa mukaisesti osallistuja ja toimija. Hän asettaa itse omat tavoitteensa, valikoi ne kiinnostuksen kohteet, jotka hänelle on tärkeitä. Hänen oma toimintatapa ja sen arvioiminen on myös merkittävää. Puhutaan tänä päivänä paljon tämmöistä hyvinvointikulttuurin luomisesta ja sitä me myös Tampereella eri tavoin uusien toimintaympäristöjen luomisen yhteydessä ollaan rakentamassa. Ja silloin kun tämmöistä hyvinvointikulttuurista puhutaan, niin silloin erilaisten elämysten, taiteen ja kulttuurin yhdistäminen arkeen, niin se on hyvin oleellinen asia. Monenlaisia tuen ja palvelujen tarpeen arviointiin perustuvia tukia tarvitaan. Ja yksilöllisesti räätälöitä palveluita, jotka tukevat ja mahdollistavat iäkkään henkilön omaa toimijuutta. Tässä tietysti niin kuin tärkeänä asiana on juuri se asiakkaan osallistuminen, osallistaminen ja hänen voimavarojensa tukeminen tämmöisen ikään kuin uudenlaisen näkökulman kautta, jota toivon mukaan yhä enemmän me hoitotyöntekijät kuljetaan. No,
tässä on nyt mainittu Tampereen kaupungin tämmöisiä viimeaikaisia taidelähtöisiä projekteja, eli me tehdään sosiaali- ja terveystoimessa sekä avo- ja asumispalveluiden että sairaala- ja kuntoutuspalveluiden saralla, niin me tehdään tiivistä yhteistyötä meidän kaupungin kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluiden lähinnä museotoimen kanssa. Ja viime vuonna keväällä Tampereen kaupunki julisti tämmöisen ideakilpailun taiteilijoille ikäihmisten yksinäisyyden tunteen vähentämiseksi. Ja siihen tuli toinen toistaan hienompia ehdotuksia, kymmeniä, ja näistä 4 tuli valituiksi, ja ne suunnattiin eri puolille kaupunkia, ja kotihoidon asiakkaat oli tämä kohderyhmä, johon nämä projektit suunnattiin. Mä itse, kun olen siellä Etelä-Kaakossa työskentelemässä, niin siellä, sillä alueella, missä minä olen, niin sinne kohdentui 2 näistä projekteista, tämmöinen Sisä-Suomen Tanssin keskuksen järjestämä Taidekylässä-projekti, jossa oli mukana tanssitaiteilijoita ja sitten muusikoita. Ja ne kohdentui 2 alueelle Tampereella, jossa asuu aika paljonkin ikäihmisiä, Peltolammille ja Multisiltaan. Se oli mielenkiintoinen projekti, ja se lähti siitä, että nämä taiteilijat meni sinne asiakkaiden koteihin, ja nämä vinkit tavallaan näistä kodeista, nämä tuli tietysti kotihoidon työntekijöiltä, jotka nämä asiakkaat tuntee. Ja tässä oli ideana niin kuin se, että ensin tutustutaan näihin ikäihmisiin, ja siellä kodissa tehdään, mitä se asiakas nyt sitten toivoi. Siellä tehtiin musiikkiesitystä, soitettiin, laulettiin yhdessä, taikka sitten tämä tanssitaiteilija saattoi tehdä jonkun pienimuotoisen tanssiteoksen, johon ehkä se pyörätuolissa istuva asiakas osallistui omien voimiensa mukaan. Ja näitä tapaamisia heillä oli useita. Sieltä valikoitu 8 vanhusta, joiden luona nämä taiteilijat kävi viikoittain. Ja tässä tavallaan tavoiteltiin sitä, että kun tämä yksinäisyyden tunteen ehkäiseminen oli se pääasia, niin nämä vanhukset sieltä kodeistaan saataisiin tämmöiseen niin kuin yhteiseen tilaan ja niin kuin mukaan toistensa iltapäiväohjelmaan esimerkiksi, niin siellä Peltolammilla on semmoinen korttelikerho, Peipontupa-niminen, johon sitten nämä yhteiset tilaisuudet järjestettiin ja kuljetukset hoidettiin niin, että nämä vanhukset pääsi sitten tapaamaan toisiaan sinne korttelikerhoon. Tämä projekti on jo päättynyt, mutta osin se jatkuu. Että näissä kuitenkin nyt tarkoituksena on se, että näistä projekteista kaikkihan ne alkaa ja kaikki ne loppuu, mutta se mitä siinä on aikaansaatu, niin kuitenkin ne hyvät sisällöt jatkaisi elämäänsä sitten toisessa muodossa. Ja lähinnä se toinen muoto nyt on sitten se, että ne hoitohenkilökunta saadaan innostettua näihin vähän niin kuin toisella tavalla tehtyihin asioihin, jotka kuitenkin jokainen meistä ei tarvitse olla taiteilija suinkaan pystyäkseen vinkkaamaan semmoisia sisällöllisiä asioita sille ikäihmisellä. No sitten toinen projekti oli tänne ikämiesten arjen unelmia, joka kohdentui yksinäisiin miehiin 2 eri lähiöalueelta. Toinen oli Kaukajärvi Tampereella ja toinen oli Linnainmaa. 5 miestä kummastakin paikasta, ja tässä projektissa taiteilijoina oli 4. Kaikki eri taiteen alueen edustajia oli kirjailija, näyttelijä, muusikko ja valokuvaaja. Ja he tekivät jokaisesta tapaamisestaan semmoisen pienen raportin ja sitten päätösjuhlan viime toukokuussa. Ja se oli aika huikea matka, mikä niin kuin tämän porukan kanssa
kanssa saatiin elää, että sieltä löytyi vaikka mitä mielenkiintoisia tarinoita sieltä miesasukkailta. Siellä oli joku, joka oli tehnyt ralliauton, oli matkustanut ympäri Eurooppaa muutama vuosikymmen sitten kaikissa mahdollisissa autokilpailuissa. Yksi mies paljastui suureksi venäjän kielen ja venäjän kulttuurin ystäväksi. Siellä soi puna-armeijan kuoron musiikkia. He tekivät yhdessä päivällistä, jossa käytettiin venäläisiä astioita ja puhuttiin venäjää. Valokuvaaja heistä osasi venäjää, niin sitä pystyttiin siinä hyödyntämään samalla. Ja sitten meillä on tärkeä yhteistyökumppani, on Pirkanmaan elokuvakeskus, jonka kanssa ollaan tehty jo aikaisemmin lyhyt elokuvia asukkaiden omista toiveista, lapsuuden muistoista, työelämästä, harrastuksista, ystävistä, läheisistä. Myös muutamia kuunnelmia aiemmin tehtiin, mutta nyt tämä viimeisin oli tänä keväänä Nekalan palvelukeskuksessa tehdyt, joka on mun kotipesäni niin sanotusti, niin siellä tehtiin palvelukeskus asiakkaiden kanssa heidän toiveistaan elokuvia. Tänään me lopuksi muun muassa sitten nähdään yksi tuore tältä keväältä. No, tällä hetkellä meillä nämä kohdennetaan nyt eri puolille Tamperetta, jotta kaikki asukkaat saisi jotain, niin tällä hetkellä on Hervannassa, sekä Etelä- että Pohjois-Hervannassa, siellä on tämmöinen Sinun tähtesi -kulttuurikioski, jota nämä samat taiteilijat, jotka sitä ikämiesten arjen unelmia silloin viime keväänä vetivät, niin heillä on nyt tämmöinen tämä on niin kuin lähtökohdaltaan vähän toisen tyyppinen, eli nyt me kokoonnutaankin siellä Hervannan keinupuiston lähitorilla, eli nyt nämä asiakkaat sieltä kodeista tuodaankin sitten, kuka tulee kävellen taksikuljetuksen osa, mutta niin, että saattajat ja kuljetukset on huolehdittu ja se itse yhdessäolo ja tekeminen tapahtuukin siellä lähitorilla. Tavoitteena on aikaansaada tämmöinen positiivinen asetelma, joka innostaa myös hoitotyön tekijöitä käyttämään töissään omaa luovuuttaan. Ja tässä asiassa taiteilijat meille antaa mallin ja kimmokkeen. Hyvinvointia tuotetaan yhdessä tekemällä uudet kokemukset sekä asukkaille että henkilöstölle. Tämä yhdessä uuden oppimisen merkitys, sen mä koen, että se on tässä niin kuin se hirvittävän tärkeä asia. Ja se tavallaan tapahtuu sen yhdessä olemisen ja tekemisen kautta. Ja tätä me kovasti korostetaan, taikka sanotaanko näin, että meidän esimiehet korostaa tätä, että on lupa tehdä toisin. Eli nyt on lupa viettää aikaa sen asiakkaan kanssa, jos se työ on sillä tavalla suunniteltu, että sitä aikaa on. Ymmärrän, että ne kotihoidon paineet on kovat, mutta ei tämä ollenkaan mahdotonta ole, koska työtä järjestelemällä moni asia mahdollistuu. No, tämä kuva näkyy varmaan vähän pienenä. Me ollaan Tampereella lanseerattu pari vuotta sitten tämmöinen elämänpuu, jota te vähän samaa mallia olitte tässä teidän omassa logossa käyttäneet. Rauha aikaisemmin sanoikin, että hän on ihastunut tähän malliin. Ja tämä on kyllä meidänkin mielestä oikein hyvä juttu. Eli tässä ideana on se, että tähän paperiseen julisteeseen, tässä on tämmöiset valkoiset osiot, jossa lukee merkittävät elämäntapahtumat, perhe- ja ystävyyssuhteet, minulle tärkeää on. Me tavallaan kehotetaan, että on helpoin tapa aloittaa tämän täyttäminen näistä valkoisista, koska näissä olevat asiat, kaikki ei ainakaan
muutu. Kyllähän ystävyyssuhteekin saattaa vaihtua ja se, mikä milloinkin meille on tärkeää, niin sekin saa vaihtua. Ei mikään ole kiveen kirjoitettu, mutta sieltä ehkä on helpompi tätä kuitenkin lähteä täyttämään. Eli tähän puuhun kirjoitetaan niitä asiakkaan haaveita ja toiveita, tärkeitä asioita elämän varrelta, mieltymyksiä sekä niitä asioita, joista asiakas ei pidä. Eli tähän on ihan yhtä tärkeää tavallaan kirjoittaa semmoista, mistä ei pidä. Tarkoitus on, että tämä palvelee myös siinä kohtaa, jos terveydentila heikkenee niin, ettei pysty enää vaikka muistisairauden vuoksi itse kertomaan, mikä minulle on tärkeää. Taikka mitä en halua, että minulle tehdään. Eli meidän on helpompi ymmärtää, minkälaista elämää asiakas haluaisi elää. Meillä tämä elämänpuu on pyrkimyksenä liittää osaksi asiakkaan terveystietoja. Toistaiseksi se ei ole ollut mahdollista, mutta se työ jatkuu. Mutta siitä me ei suinkaan olla lannistuttu, vaan nyt tässä vaiheessa on tärkeää, että näitä on painettu monia satoja, niin että näitä on sekä kotihoidon asiakkaille että sairaala- ja kuntoutuspalvelun asiakkaille myöskin jaettu. Ja tämän täyttäminen tämän voi tehdä asiakas itse tai hoitajan kanssa tai omaisen kanssa. Ja tätä ei tarvitse tehdä kerralla alusta loppuun, vaan tämän voi keskeyttää ja jatkaa sitten. Tärkeintä on ikään kuin luoda se hetki ja tunnelma, jolloin se ihminen saa myös tilaisuuden kertoa niistä itselle tärkeistä asioista ja miksi ne on tärkeitä. Ei pelkästään, että kirjataan kirjaamisen vuoksi, vaan että tulee kuulluksi, niin tämä on myös semmoinen tärkeä hetki. On kuullut, kun omaiset on niin kuin vanhustensa kanssa tätä kirjannut, niin tässä tulee monta yllätystä. Että omainen on saattanut sanoa, että en mä ikinä tiennytkään, että mun äiti pitää sellaisesta, että se joku asia on hänelle niin tärkeää. Ja toisaaltahan se on se, että mehän muututaan koko ajan ja se, mikä meillä oli aikaisemmin tärkeää, saattaa tänä päivänä olla toisin ja taas toisinpäin. Tätä myös yksi työtoveri käytti kotona puolisonsa kanssa, tekivät tämmöisen vähän niin kuin tuttu juttu -tyyppisen tyylisesti, niin tutustuivat siinä uudella tavalla toisiinsa, kun tässä tuli kerrottua ehkä kirjoittamisen kautta tarkemmin niitä asioita, joita pitää tärkeänä. Tämä on tietysti tämä juliste vähän tämmöinen vaillinainen, mutta tästä on tehty näitä omenoita, eli näissä omenoissahan lukee, että mieluisat asiani, pidän, näitä on useampia, näitä pidän, lempiruokani, lempieläimeni, iloa elämääni tuo, vointiini mukaan pyrin, luonteeltani olen, pelkään, en pidä. Näitä omenoita on painettu semmoisena niin kuin irtotarroina niin sanotusti, joita voi sitten kyllä paljon lisää tähän laittaa. Nämä linnut, jotka tuolla taivaalla lentää, niin siellä on haaveet, toiveet ja halut. Onko? Joo. No sitten meillä on tämmöisiä motivointikasseja. Me ollaan tehty näitä, tämä tuli museopalveluilta tämä malli. Ensin he teki pilottina meidän yhdelle alueelle, kotihoidon alueelle näitä, ja nämä on todettu tosi hyviksi. Eli ideana on se, että täällä on tavallaan niin kuin työvälineitä hoitohenkilökunnan käyttöön. Tässä on nyt kuvattu tänne luontokassi, siellä on lintukirja, erilaisia lintukirjoja, sienikirja, luontokuvia, erilaisia tuoksuja. Näitä voi täydentää, mutta me ollaan nyt tuota Kaukajärven virikeohjaajan kanssa kesän aikana nämä tehty, että jokainen näistä kasseista pitää sisällään aikamoisen määrän
mielenkiintoisia sisältöjä. Ja tarkoitus ei ole, että koko kassi otetaan sinne vanhuksen mukaan, vaan hoitaja voi sieltä valita, voi kysyä siltä asiakkaalta, mitä hän haluaa sieltä, ja sen mukaan sitten ottaa sieltä mukaan sinne asiakkaan luokse. No sitten tätä RAI-tietoa. Tähän kerättiin näitä joitain RAI-poimintoja. Tässä on juuri tämä kaatumisen pelko, osallistuminen, onko vähentynyt vai ennallaan, kipu, näkökyky ja kuulo. Tässä nyt on nämä keltaiset pylväät, on niitä pylväitä, joissa tämä kyseinen asia on heikentynyt. Ja toi punainen pitkä viiva kuvaa sitä kokonaismäärää, asiakkaiden kokonaismäärää. Että tavallaan tämä nyt haastaa meidät, tämä kuva on lähinnä nyt siitä syystä, että jos kuulo on heikentynyt tai näkö on heikentynyt, niin silloin tietysti mietitään, että tarvitaanko kuulolaitetta tai pitääkö puhua kovempaa tai pitääkö tarjota sellaisia kirjoja, missä fonttikoko on suurempi. Että nämä on niin kuin meille hoitohenkilökunnalle tietysti haasteita, että kaikkien kanssa voi tehdä mitä vaan, mutta se mitä vaan riippuu siitä yksilöllisestä tilasta. Tässä on sitten päätökseen kykyyn liittyen nämä kognitiiviset taidot, ja tämä kuva sitten taas osoittaa, että tämä nolla on tämä pidempi pylväs tässä näin, ja merkittävästi heikentynyt päätöksenkyky. Nämä on kotihoidon asiakkaita, niin tietysti luonnollisesti hyvin huonokuntoisia asiakkaita siellä kotihoidossa ei kovasti voi ollakaan. Mutta tavallaan nämä kuvat on nyt osoituksena vaan siksi teille, että vaikka kotihoidossa on kiirettä ja paineita on paljon, sen ymmärrän, mutta ne asiakkaat joka tapauksessa, he pystyvät päättämään todella paljon omasta elämästä, ja se meidän kannattaa niin kuin muistaa ja huomioida siinä jokapäiväisessä kohtaamisessa ja yhdessä toimimisessa. No niin, nyt mä lopetan oman osuuteni, ja nyt seuraavaksi tulee